Eli uusi kierros. Toi. Eikö niitä on sama pussi kuin toi? No niinpä tietysti. Onks tää nyt sitten... Tässä on kolme ovea. No, käsijarru pois päältä. Tää vähän auttaa tää fovi tässä kyllä, mut... Ukko saa istua pikkasen... keskemmälle. FPSille ei tapahtunut mitään kummallista ainakaan vielä. Saakeli tää mennä pysähtyy. Joo, tää favin nosta auttaa aika paljon. Sä ukon saa sinut istua tonne keskemmälle. Moro, Jackeri! Mä otan mahtuu noista ekoista valoista edes. Näyttää siltä, että tehti tulla punaiset uudestaan, kun nää mopattelee täällä. No en tiiä. Ei tää kun mennään vaan. Tää on meidän pysäkkikin vielä. Laitetaan varpaita väliin. Kohta kolahtaa toi peili sua otsikkoa. Tuo kans. Klang. No niin, sehän kolahti. Mähän sanoin. No haista sinäkin nyt. Mikä? Regulaari sulla. Äät mulle pitäis on totta kai. Jaha, annaks mä taas liikaa? Voi kettu. Eiku, tosta pitää tulla ensin pois. Train Simulator. Eikä siellä kuin yksi Train Simulator video. Totisen näköinen on toi kuljettaja kyllä. Eipä se mitään, ei tää nyt mitään herkkuhommaa selvipää ajella tällä tää onnikkaan. Ja taas meni kanttarin puolelle. Ja kenelles valitatte, ette kenellekään. On tää vähän parempi nyt tää ajettavuus tässä, kun tää tuli vähän lisää rattitukea. Ops. Onko sulla myyrä lippuja? Mä mikään vitun myyrä ole. Niinpä tietysti. Tollanen. Vieläkö? Thank you, dear. Nyt ei kyllä menny oikein toi lipumyyti taas. Neljä. Niin vielä tollanen. Mene helvettiin. Haista sinäkin paska. Toi. Tässä on se tää kunnon bussipysäkki, mitä lähtee. Joka onhan se kiva olla tieden tukkona tossa. Ette tule tien yli, saatanat. Menkää bussilla.
Mene nyt! Meillä on aina niitä tietä tulla. Ei anneta niitä jalankulkijoille tilaa tulla tiellä. Mulla olisi tämmösen urheiluauto omistaja tietävä, että köyhät saatana kävelee ja kulkee bussilla. Meisivät nämäkin töihin ja hankkisivat auto. Jaha, juoppo. Ei täällä olekaan juoppo. On se juoppo. Tollanen. Kaksi leguraalia viikko. Sä et varmaan ota takaa. Anna rahaa. Jaha. Taas tuli sakkoa siitä, että juopon kyytiin, mut... Miksi matkustajat ei saisi olla juoppa edes kuskikin? Kysyn vähän vaan. Mitä sä nyt siihen pysähdyt? Mulla on joku ovi auki. What? Mikä ovi mulla? Ei kun jaa, ovi ei mene kiinni. Voi pilleri. Miten tää toimii? Mä sanon, että seuraa pysäkillä se. Nyt tulee vähän tuulta ja tunnelmaa sisään, kun ovi on auki, mutta... Nyt jos siellä seisoo joku luupää, niin mä näytän sille persettä. Hapsan! Käännyin väärään suuntaan. No, koska tää menee näin hyvin muutenkin, tehdään uukkari tässä. Ensimmäinen kerran, kun tässä ajan väärään suuntaan. Kuka ei välttänyt mun uukkarista. Haistan, minä tiedän! Mene kotiis huitomaan siitä. Miten pääsin pois tästä penkistä? No niin, semmonenkin vielä. Studenttitrippi sulla. Tollanen. Appipa, no mitä? Kolme regulaaria sulle. Sinä ja sun kaksi mielikuvitusystävää vai? Tollanen ja vissiin tollanenkin. Ei tarvitse olla sarkastinen. Millä pääsen pois tästä? Mä en muista, että nappuloita enää. Meillä menee... Mitä tossa tapahtuu? Ei mitään. Millä pääsen... Tosta. Sitten tää liikkuu. Aha, mä voin kävellä tälle. Ei saatana. No. Mitä sä oikein palloilet siinä, jätkä? Nyt pistä sen kiinni se ove. No eikö vieläkään? Ops, väärä. No mitä vittia? Nyt mennä tänne takaisin. Häh? Mä oon tuhrautu... Unlock the door. Mitä vittua? Mitä mä saan ton...
Aa. Vittu, se oli eri paikassa. Anteeksi kiroilun. Myös tää saatana linjaltakin, kun... Niilinkin ylös ja... Aista paska saatana kello. Toi! Moro, pikkukille. En mä tässä ollut varmaan kovin kauan striimaa, niin sä voit lähteä lukemaan läksyä. Se kello on. Voisiko mennä jo? No niin, kato saman tien. Nyt ollaan kyllä pahasti myöhässä. Taikeli ovi, kun... Ei mennyt kiinni. Juoppokiisto ihan nätisit tossa, vaikka kuinka sanot, ettei saa ottaa juoppoja kyytiin. Tää kannattaa jäädä kaskus tankkaamassa tätä vehkeitä. Tässä on huoltoasema merkitty, mut... Siinä ei mitään aktiviteettia. Oi pylly. A little late. Kato, mä olen jo 193. Se oli joku twitsaaja. Mä en se kun tuplannu vaan mun... Onks tää niinku... Tän viikon pisteet tai jotain. Rahasäkkejä tulee. Rahasäkkejä menee. 20 tonttua tuli massia sieltä. Ei tuli ihan uutta leveliä. Right!